Otetaan kohta salistakin kysymyksiä. Täällä on kysytty, että tuleeko imeväisiä hoitavien sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten hinkuyskärokotukset kansallisesta rokotusohjelmasta, niin kyllä. Eli on päätetty, että näihin voidaan käyttää sitä kansallisen rokotusohjelman rokotuksia. Meillähän on ollut vähän pulaa ylipäätänsä yksityissektorilla rokotteista. Meillä on ollut ison tämmöisen rokottevalmistajan tuotanto- ja myyntiasioihin liittyvää problematiikkaa sekä siis kurkkumätä- ja jäykkäkouristusrokotteen tuotannon osalta on Euroopassa ollut puutetta ja sitten sen DTAP-rokotteen osalta myös on ollut puutetta, että yksityissektorihan ei ole aikoihin saanut kurkkumätä- ja jäykkäkouristustehosterokotteita mistään. Mukaan lukien siis työterveyshuollot, että on ollut tosi vaikea saada yhtään mistään niitä, että käytännössä Suomessa on pitkään ollut tilanne, että meillä on ollut vain kansallisen rokotusohjelman rokotteita täällä realistisesti niin kuin pyörimässä ja on voitu pyörittää sitten tietyllä tavalla terveyskeskuksissa ja kansallisen rokotusohjelman toteutuksesta vastaavissa tahoissa sitten näitä tietynlaisia rokotteita. Mutta tosiaan sitten on ollut sitä DTAP-rokotteesta pulaa myös, jossa on siis se hinkuyskäkomponentti, millä tullaan sitten jatkossa rokottamaan, ja mikä on rokote, mitä tullaan käyttämään sitten siellä sitten näissäkin rokotuksissa, niin kyllä nämä tulevat siis sitten tästä kansallisesta rokotusohjelmasta. Ja senpä takia tässäkään ei ole nyt kiire rynniä siis oikeasti tätäkään rokotusta tekemään, vaan ensiksi on se siirtymäaika, jonka aikana arvioidaan, että mitkä ne on ne tilat, missä nyt just vaikka sitä hinkuyksikkösuojaa pitäisi olla kunnossa. Sen jälkeen mietitään, paljonko siellä on henkilökuntaa, minkälaista siellä liikkuu. Sitten vasta ruvetaan miettimään sitä rokottamista. Ja meillä on sillä lailla niin, että meillähän täytyy niin kuin tätä samaa rokotetta käytetään myös meillä kansallisessa rokotusohjelmassa, niin meillä täytyy riittää niiden oikeiden kohderyhmienkin rokottamiseen tämä rokote tässä keväällä. Eli mekin saadaan niin kuin hankittua näitä rokotteita sitten järkevimmin vasta syksyksi käytössä katsoen. Niin ei tässä ole mikään kiire nyt rynniä ensimmäisenä rokottamaan niitä, koska sitten he saatetaan rokottaa myös sellaista henkilökuntaa, joka ei sitä suojaa tarvitsisi. Et mieluummin tehkää huolellinen työ, suunnitelkaa, katsokaa, arvioikaa ja sitten rupeatte vasta hoitamaan niitä rokotuksia. Itse asiassa sekä vaisirokkorokotusten että tämän hinkuiskasuojan kannalta, niin rokotukset kannattaa ajoittaa vasta ensi syksyyn, jolloin meillä oikeasti on rokotteet. Ei me niitä vesirokkorokotteitakaan täällä maassa ole tätä asiaa varten vielä. Mutta ne on ne kaksi rokotetta, joissa saa siis käyttää jatkossa kansallisen rokotusohjelman rokotteita. Sitten täällä oli kysytty vielä, että laskuttaako Simo tai Paranen kotikuntaa, kun mökkiläinen käy TP-rokotuksista? Ei laskuta. Eli kyllä Simo ja Parainen huolehtivat näistä rokotuksista ihan myös näiden mökkikuntalaisten. Ja me ollaan kyllä, mä näytän nyt meidän rokottaminen sivusto, jos meidän lähettäjä seuraa hetken tätä ruutua. Mä aukasen tänne nyt tämän rokotteet-osion täältä rokottaminen sivustosta ja rullaan vähän alaspäin ja mennään tänne TP-rokotteeseen eli punkkirokotteeseen. Niin tämäkin on päivitetty siis ja me poimitaan nyt just tällaisia kysymyksiä sitten näihin usein kysyttyihin ja vastauksiin sitten, kun meillä on jokaisesta rokotteesta tämmöinen alisivu olemassa tai no kohta myös vesirokosta, niin TP-rokotuksista kysyttyä, niin koitetaan poimia tänne sitten tällaisia, mitkä on epäselviä. Mutta että tosiaan niin nämä saa siis rokotukset Paraisilla ja Simolla ja Paranen ja Simo ei tule omaan kotikuntaan lähettämään mitään laskua. Myös nämä mökkilaiset ja tällaiset. Ja oliko siellä vielä joku kysymys täällä ihan eetterin päästä? Ne me katsottiin, sitten katsotaan tuo. No sitten täällä kysytään, miten tartuntatautilain muutoksen vaikuttavuutta henkilöstön rokotuskattavuuteen tullaan seuraamaan. No se ideahan on nyt tässä siis se, että se työterveyshuolto on siellä nyt mukana, että työterveyshuollossa sitten niitä suoja-asioita mietitään ja katsotaan, että onko kunnossa ja ketä tarvii rokottaa, niin kyllä se varmasti sieltä kautta niin kuin tavallaan se työnantajan niin kuin velvoite miettiä näitä asioita ja katsoa, niin se pyörii siellä. Et nyt mä muistutan, että kansallisen niin kuin meidän rokotusrekisterinhän ei kerry vielä tietoja esimerkiksi, jos yritys on yksityinen, että työterveyshuoltohan voi olla kunnallisia tai sitten ne voi olla yksityisen toimijan järjestämiä, että
tässä niin kuin THL ei ole nyt se taho, joka pystyisi sitten antaa jotain lukuja ulos, vaan kyllä se vastuu tulee tässä alkuvaiheessa varmasti olemaan ihan puhtaasti siellä työnantajalla ja työterveyshuollolla, ja siellä se seuranta tapahtuu. Niinhän sitä tehdään nyttenkin. Influenssarokotuksista toiset tahot julkaisee mahtavia lukuja, että kattavuudet on hyvin korkeita, ja siellä tehdään aukottomasti näitä, ja on ylitetty rajapinnat kunnallisen ja yksityisen niin kuin välillä, ja tehty siis niin, että varmasti saadaan niin kuin oikeanlaisia tilastoja myös katsottua, että sinne se paino menee. Sitten vielä hinkuyskärokotteen suojan kestosta 5 vuotta. No, hinkuyskähän ei ole siis sitä omaa rokotetta. Me nyt sanotaan varovasti tällä hetkellä vielä meidän sivuilla näin, että hinkuyskärokotteen suojan kesto on noin 5 vuotta. Että totuus on, että se hinkuyskäsuoja alkaa sitten heikentyä sen jälkeen, siihen rokotuksilla aikaan saatu suoja, että kyllähän se järkevintä olisi rokottaa sitten 5 vuoden välein, mutta me tiedämme, että sitten tietysti myös paikallisreaktioiden määrät alkaa kasvaa, kun annetaan kurkkumätä jäykkäkouristuskomponentillisia rokotteita tiheästi, että sitten varmastikin tässä sanoisin nyt näin, että annetaanpa nyt tämä ensimmäinen kierros ensiksi ja sitten mietitään tätä asiaa, kun nähdään, miten nämä rokotukset asettuu hollillensa ja kyllä sitten koitetaan ohjeistaa sitten matkan varrella. Olisiko salista nyt kysymyksiä ennen kuin me siirrytään? Onko täällä? Tässä oli aika monta kysymystä tuli nyt tuolta, että me ollaan tämä aika suurin piirtein kohta käytetty, mutta niin, onko salista mitään kysymyksiä? Ihan. Otetaan mikrofoni, että kuuluu tuonne eetteriin, tuonne. Joo. Niin näin. Terveyskeskuksessa on varmaan aika vähissä tilat, missä ei ole 65 vuotta täyttäneitä. Että onko tämä käytännössä ajateltu, että tämä on niinku kaikki terveyskeskuksen asiakastilat, ehkä pois lukien kouluterveydenhuolto? Tai onko se jotenkin, että joku erityinen paikka, missä nyt erityisesti on jotain erityisen alttiita? Niin, kyllähän toi aika laajaksi sen periaatteessa tekee, että terveyskeskuksessa kuitenkin ikäihmisiä käy niin se on ihan totta, että ja varsinkin ne, jotka siellä siis vastaanottoa tekee ja niissä tiloissa toimii. Ja sitten tietysti, että kun siellä on muutakin henkilökuntaa, mutta kyllähän se aika laaja on, että siellä varmasti on vaikea niin kuin sanoa, että minä en nyt varmasti kohtaa ketään 65 vuotta täyttänyttä, että kyllähän se aika laaja niin kuin terveyskeskuksen ajatellen. Ja terveyskeskusten vuodeosastoja, jos mietitään, niin kyllä se influenssarokotusasia. Mun on vaikea nyt heti keksiä sellaista, että miksi, mikä voisi olla sellainen, missä ei tarvitsisi. Paitsi juuri, jos ajatellaan niin kuin terveyskeskuksen sitten tämä kouluterveydenhuollon puoli. Että siinä mielessä, kyllä. Mä voisin nopeasti ottaa tästä yhden tuolta kentältä tulleen kysymyksen. Saako terveydenhuoltoalan opiskelija maksuttoman vesirokkorokotteen? Joo, siis opiskeluterveydenhuolto on se nyt tässä se avainasemassa. Ja jos tosiaan niin kuin ei ole itse sairastanut sitä tautia ja tarvitsisi sen rokotuksen. Muistakaa nyt muuten sitten, että etenkin fertiilikäisillä naisilla, niin tämähän on ihan äärettömän tärkeä tämä vesirokkorokotus. Mehän suositellaan tälläkin hetkellä vesirokkorokotusta kaikille, jotka on täyttänyt 12 vuotta tai on sitä vanhempia, niin tai siellä lukee tällä hetkellä 13, mutta tulee lukemaan 12, kun se ohjelma tulee olemaan sellainen. No, joka tapauksessa suosittelemme kaikille, jotka eivät ole sairastaneet vesirokkoon, niin sitä rokotetta, koska aikuisena sen taudin sairastaminen on tosi niin kuin rankkaa ja voi olla vielä rajumpi kuin lapsilla ja joutuu sairaalahoitoon. Mutta sitten raskaana olevilla vesirokko on erittäin harmillinen tauti, että koska oikeasti se vesirokkovirus voi infektioida sen sikiön ja sikiö pahimmillaan menehtyy ja tai sitten syntyy vammaisena. Et se on niinku ihan oikeasti tärkeä rokote. Ja kyllä opiskeluterveydenhuollot ovat niitä, jotka sit rokottavat nämä opiskelijat ja opiskeluterveydenhuollot saavat, kun opiskeluterveydenhuollon niin kuin velvoite on kunnalla hoitaa tietynlainen osa tästä opiskeluterveydenhuollosta, sitten meillä on ylioppilainen terveydenhoitosäätiö, joka hoitaa tietynlaisen osan tästä opiskeluterveydenhuollosta, niin periaatteessa me tavoitamme opiskeluterveydenhuollolla kyllä kaikki, jotka tarvitsivat tämän vesirokkorokotuksen. Ja tässä ei ole mitään ongelmaa, että näihin pisteisiin on jo valmiit niin kuin, sydemit olemassa, että ne tietää, että ne osaa tilata sitten näitä rokotteita. Mutta muistakaa, että rokotteet ei tule maahan ennen kuin sillä lailla, että näitä rokotuksia voi aloittaa vasta syksyllä.
Tuliko sieltä vielä? Eeva haluaa kysyä, että älä kysy mitään vaikeaa, me siirrytään seuraavaan osaan. Kokeilepa vaan puhua siihen, niin nähdään. Otetaan toinen mikki sitten. No niin, eli vielä yksi kysymys. Ja sitten... Joo, en mitään vaikeaa kysy, mutta mut kysyttiin tässä, en mä tiedä, just vähän aikaa sitten. Siis rokottamisen sivustolla on semmoinen kohta kuin rokotteiden määrääminen ja antaminen. Mm. Ja siellähän on siis se, että tietysti se on se osio, että on osa hoitajista, jotka on käynyt tämän lääkkeen määräämiskoulutuksen, niin voi sitten kirjoittaa reseptillä, oliko hepatiittia, vesirokkoa ja oliko se influenssarokotteita. Mm-hmm. Mutta sitten esimerkiksi yksityispuolella ainakin tiedät, on sellaista käytäntöä, että siellähän on myös valmiina jääkaapissa esimerkiksi näitä muita kuin kansallisen rokotusohjelman rokotteita, joita hoitajat antaa, niin onko tähän jotain sanottavaa? Niin, eli periaatteessa ne, ketkä täällä maassa voi määrätä rokotteita. Tehtiin se rokotemääräys nyt kirjaamalla se vaikka sairauskertomustietoon, tai jonka tekee siis käytännössä katsoen siis lääkäri silloin. Tai sitten on se sitten sitä, että kirjoitetaan resepti ja ihminen hakee siis rokotteen apteekista. Niin tota, se on aika tarkkaan säädeltyä periaatteessa. Kyllähän se näin menee, että jos ei ole sitä rokotteen niin kuin määräämisoikeutta, vaikkapa juuri tämän mistä, minkä äsken otit esille, että olisi käynyt sen koulutuksen, että saisi määrätä hepatiitti, vesirokko ja influenssarokotteita 12 vuotta täyttäneille, niin jos me puhutaan nyt sairaanhoitajan tämmöisestä, se termitkin unohtuu, mutta tästä lisäkoulutuksesta niin kuin lääkkeiden määräämisen suhteen, niin, jos ei ole sellaista oikeutta, niin kyllähän se näin oikeasti on, että kyllä se lääkärin tavallaan tulisi niin kuin olla siinä kuviossa mukana, ja me tiedämme, että tämä on vähän semmoinen hankala kapitteli, että me ei haluta myöskään, että täällä ihan tyrehtyy kaikki toiminta ja tehdään liian vaikeaksi. Me tiedetään, että siellä voi olla esimerkiksi työterveyshuollossa sellaista käytäntöä, että terveydenhoitajat hyvin itsenäisesti hoitaa esimerkiksi vaikka työmatkalle lähteviä rokotusasioita ja näitä tämmöisiä. Ja siellä on kätevyyden vuoksi ihan järkevääkin on, että siellä on niitä rokotteita siellä toimipisteissä ja sitten ehkä myöhemmin juoksutetaan jotain listoja lääkärillä puukattavana, että on nyt antanut tällaiset rokotteet ja onko fine ja joku puukkaalle. Tämä on oikeastaan sellainen asia, mistä THL on vähän vaikea sanoa mitä ohjeita, koska sitten lääkevalvontaviranomainen oikeasti fimeaa, että asia on tiedossa ja oikeastaan se on sitten lääkevalvontaviranomaisten heiniä sitten miettiä. Tämä on vähän sama asia kuin kyllähän meillä pyörii tätä punkkipussia ja muuta, että mä en ihan varmaksi tiedä, että meneekö sielläkään kaikki stepit ihan oikein. Joo, mutta mä luulen, että meidän pitäisi ruveta siirtyä eteenpäin. Mä jäin miettimään tässä näin, että näytän hetken meidän ohjelmaa tästä. Ehkä me olemme siis siirtymässä tähän rokotteiden haittavaikutusilmoitusasiaan ja rokotusturvallisuusseuranta-asiaan. Ja nyt mun silmät etsii täältä salista Hannaa, mutta on tullut. Joo, hyvä, kiitos. No niin. Eli siirrytään sitten seuraavaan ja salissa olevilla, jos haluatte kysyä jotain, niin teillä on aina se mahdollisuus, että lounastauolla sitten käytte kyselemässä, että jos vielä tästä edellisestä osasta jäi jotain kysyttävää. Aika paljon saatiin kuitenkin myös kysymyksiä katsottua läpi ja mennään sitten asiassa eteenpäin.